Tervetuloa. Otetaan nyt virallinen opetuksen kehittämispäällikkö Markku Saarelainen kertoo meille, mitä sä oot tehnyt täällä meidän opetuksen kehittämisessä. Ole hyvä. Ehkä tarkempi osoite on oppimisympäristöjen kehittämis. Mä tähän opetukseenkin otan jollakin tavalla kantaa. Päivää kaikille. Oma tausta on tuolta soveltu fysiikan laitokselta yliopiston lehtorina toiminut yliopiston palveluksessa sekä Kuopion kampuksella että aikanaan Joensuun yliopistossa, josta on valmistunut matemaattisten aineiden opettajaksi aikanaan ja sitten tehnyt didaktisen fysiikan alalta väitöskirjan ja aika paljon siinä uran alkuvaiheessa sitten tästä mun opettajataustasta johtuen annettiin sitten paljon vastuuta ja mahdollisuuksia lähteä kehittämään ja rakentamaan meillä omassa aineessa olevia opetuksen ja oppimisen vaikeuksia. Kurssit ei tahtonut mennä läpi ja opintosuorituksia ei tullut toivotulla tavalla tuotannossa oli puutteita ja yksi keino lähteä sitä niin kuin katsomaan on se, että mikä oppimisessa siinä substanssissa oikeasti on sitä pulmallisuutta ja sitä kautta, kun sitä tutkimusta sitten tein, niin huomasin, että hyvin pitkälti sitä mukaan, kun mä toin oppijakeskeisiä teknologiatuettuja työkaluja ja elementtejä opiskelijoiden käyttöön, niin sitä paremmaksi oppimistulokset sitten muodostui. Ja joskus tuossa 2005-2007 välissä, niin siirsin omaa opetusmoodia tämmöiseen flipped classroom-tyyppiseen ratkaisuun, jossa usein toistuvat, vuodesta toiseen toistuvat samat luentokalvot, niin siihen käytetty aika koettiin ihan tavallaan niin kuin yhteisenä ajankäyttönä niin kuin hukka-ajaksi aika pitkälti, ja sen pystyi viemään sitten yhä paranevalla teknologialla verkon puolelle opiskelijoille omaksuttavaksi, jolloin vapautui paljon enemmän sitä opetusaikaa siihen aiheeseen, joka oikeasti oli sitten pulmallista, johon opettaja aikaa kannattikin käyttää ja oppijat otti tämän hyvin myönteisesti vastaan. He spontaanisti ilman hirveän suurta ohjausta ryhtyivät keskenään muodostamaan opintopiirejä, laskariharjoitusrinkejä, materiaalin tutustumistalkoita tavallaan sitten luonnostaan ottivat opettajan pikemminkin resurssiksi muiden lähteiden joukosta kuin että tämä tiedon päähän kaataminen, josta äskenkin oli puhetta, niin se ei sitten toiminut. Tämä tapa ajatella opetuksesta siten, että vastuutetaan oppimista aika pitkälti sinne opiskelijan puolelle, kannustetaan häntä löytämään niitä oman oppimisen tavoitteita ja opettajakin niitä voi asettaa ja näyttää, että tämä olisi tarkoitus niin kuin saada sitten maaliin näitä aiheita, niin johtaa siihen, että loppu kerta kaikkiaan niin kuin tarpeet luennoille ja lopputarve luentosaleille, ainakin minun opetuksessa silloin aikanaan. Ja sitten syntyi uusia tarpeita, eli kun aineisto on nyt sitten paljon verkossa etukäteen opiskeltavana ja tehtäviä, itse korjaavia tenttejä, testejä, ennakkokysymyksiä, näitä oppimista ohjaavaa aineistoa, missä siihen perehdytään? No, ei ollut tarkoitus, että lähdetään sitten työpäivän päätteeksi kotiin kämpille lukemaan ja katsomaan videoita, vaan oli tarkoitus on se, että se tapahtuu täällä yliopiston premisseissä. Ja syntyi kysyntää sitten tämmöiselle itse opiskeluryhmä, opiskelu ad hoc, käytävät aulat, luentosalit opetuksen ulkopuolisena aikana, voiko siellä istua, tehdä ryhmätöitä ja tehdä sitä tutustumista, niin näitä tarpeita alkoi ilmentymään ja opettajalle sitten myöskin syntyi tarve hakea sellaisia seminaarisaleja, jossa pystyi muuntojoustavasti loksauttamaan pöydät ryhmätyömuotoon ja käyttämään aikaa sitten pikemminkin ryhmien kiertelemisessä ja sitten sen opetuksen antamisessa sitten tavallaan hyvinkin räätälöitynä, kohdennettuna, jopa yksilöllisenä sitten siinä kontaktiopetustilanteessa, niin se vaan ei sitten fyysisesti toimi tämmöisessä frontaaliopetukseen lukitussa moodissa, niin kuin mä tätä
perinteistä luentosaliasetelmaa käytetty. Mä en pääse sinne keskimmäisille riville sillä tavalla pomppimatta noiden pöytien yli. Se pitää vaan rakentaa toisella tavalla. Ja näitä mä lähdin sitten rakentamaan. Ja yksi sali pitkään kävi niin, että nämä oppimistulokset parani ja kurssien läpäiset nousi siitä 20% jopa 90%. Ja huomasin, että mullahan on hirveän paljon lahjakkaampia opiskelijoita nykyään kuin koskaan aikaisemmin. Tosiasia on se, että perinteinen luento-opetus saavuttaa niin kuin käsitteen ymmärryksen tasolla vain 3% ihmisistä. Ja muut joutuu sen maturoimaan sitten jossakin vaiheessa joka tapauksessa myöhemmin, että siellä on kiireellä, vaan kirjoitetaan ylös, mitä opettaja kirjoittaa taululle, ja ei se siinä kerkin sähkömagneettisen kenttäteorian salat avautumaan samalla kertalinttuulla, niin kuin se tulee ääni korvaan. Ja tämä niin kuin johti siihen, että se kontaktiopetus kaipasi pikemminkin sitä keskustelua, vaikeiden käsitteiden auki purkamista, konsensuksen saavuttamista ja niin poispäin. Ja mä sisustelin sitten yhdessä vaiheessa tuon ME300-salin, yhden seminaarisalin tämmöisellä, että kannoin kaikki pulpetit vaan pois ja tuolit pois. Ja mä laitoin pelkkiä Ikea-sohvia ja raheja ja palleja ja kiikkutuolia ja rodeo-härkiä ja kaikkea tämmöistä sinne. Että ja sitten vasta sen jälkeen alkoi heräämään hirveä ihmetys. Mitä sä täällä teet? Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Ja mä sanoin, että tämä on kaikkein kuivimman teoreettisen fysiikan opetustila. Häh? Ja siitä sitten niin kuin tavallaan se on meille ihmisille, ei se mitään, se mitä me nähdään, niin se on niin kuin todellisuutta. Ja se 5 vuotta sitä ennen hyvät oppimistulokset, ei kukaan niistä ollut hirveästi kiinnostunut. Kaikki oli kiinnostunut niistä sohvista vaan. Ja tämä on niin kuin kuvaavaa siihen, että miten oppimisympäristöjä on ymmärretty kehitettävän Suomessakin yliopistoissa, myöskin kouluissa, että katsotaan sitä fyysistä oppimisympäristöä. Tehdään tilat viihtyisiksi ensisijaisesti, mutta ihan sama kuinka viihtyiset penkit siinä on, niin jos opetus ei muutu miksikään, niin ihan varma, että mikään ei auta siinä viihtyisyyden lisäämisessä. Kyllä vähän sen ehkä apua tulee, mutta tämä on niin tämä lähtökohta, mistä oppimisympäristön kehityksestä lähdettiin. Ja jos mä sanon näin, että oppimisympäristö koostuu niin kuin tämmöisenä niin kuin teoreettisena lähtökohtana 5 eri osa-alueesta, jotka on se fyysinen, sitten on se tekninen, eli ne laitteet, välineet, alustat ja niin edelleen, mobiilit ja netti ja niin poispäin. Sitten siellä on sosiaalinen, eli miten oppija kokee sen oman opiskelijastatuksensa tai oman opiskeluaikansa, että millaiseen yhteisöön mä kuulun, kenen kanssa mä teen niitä töitä, miten se yhteisö ja ryhmät ja erilaiset opiskeluuran vaiheet, miten ne näyttäytyy siinä sosiaalisessa verkostossa mun ympärillä, niin miten sitä tuetaan. Sitten tulee paikallinen oppimisympäristö. Kaikki eivät opi samoja asioita parhaiten tässä luokkahuoneessa. Me tarvitaan myöskin niitä todellisia työpaikkoja, moniammatillista osaamista ja tavallaan sitten harjoittelupaikkoja, normaalikouluja, klinikoita ja kesätyöpaikat ja muut vastaavat. Nekin on oppimisympäristökäsitteen piiriin kuuluvaa, josta pitäisi pitää myöskin huoli, että ollaanko me ulotettu meidän käsitteet sinne. Mä pidän myös paikallisena oppimisympäristönä sen, jonka itse asiassa opiskelija kuvasi minulle, että kun hän aamulla herää kämpillä, niin se ensimmäisenä ottaa puhelimen kouraan, katsoo sen päivän rutiinit. Hän on UEFissa jo saman tien, kun kello on pirissyt, ennen kuin on aamupalaa syöty, niin hän on aloittanut jo siinä, tavallaan siinä yhteisössä niin kuin vuorovaikuttamaan sen päivän oppimistapahtumaan kanssa. Ja sitten kaikkein tärkeimpänä tässä kaiken ympärillä on didaktinen oppimisympäristö. Eli se didaktiikka, eli se tapa ajatella opetuksesta ja oppimisesta, niin se määrää ja sanelee ja antaa sen paineen sille, että tapahtuu fyysisiä, teknisiä, sosiaalisia ja paikallisia asioita. Se on niin päin. Ja jos me muutetaan, pohditaan sitä didaktiikkaa, niin se on kuitenkin selittävä tekijä, että miksi mä oon aloittanut täällä UEFissa sitten tämän vuoden alusta oppimisympäristön kehittämispäällikkönä, niin hyvin voimakkaasti lähtenyt liikkeelle sillä, että on syntynyt tämmöinen, mä oon vienyt tämmöisen flipparipilotin yliopiston toimintaan. Eli mä oon
todennut, että se mikä onnistui mulla, mikä se perinne minunkin tapauksessa oli, niin se voisi olla hyvä matalan kynnyksen lähtökohta viedä sitten erilaisille opettajille, erilaisiin kaikkiin laitoksiin, kaikkiin tiedekuntiin, tarjota sellainen vaihtoehto, jolla lähtee hakemaan sellaista opetuksen strategista muutosta, jolla avataan tilaa paljon paremmin sille pedagogialle ja ennen kaikkea tehdään valtava harppaus siihen oppijakeskeiseen suuntaan jo sellaisenaan. Ja sieltä se sitten lähtee ehkä sitten kaivautumaan, että syntyy niitä tarpeita, jotka sitten ilmentyy täällä näissä oppimisympäristöissä. Ja se harppaus tavallaan perustuu siihen, että meillä on tänä päivänä käytössä, ei meillä enää mitään syytä olla ottamatta tätä askelta, koska vielä 10 vuotta sitten tai vielä 5 vuotta sitten tilanne oli se, että kaikilla opiskelijoilla ei ollut välttämättä kaikkialla laajakaistaa mobiilina. Silloin vielä ei ollut. Kaikilla ei välttämättä ollut päätelaitteena älypuhelinta, tablettia tai tietokonetta tai muuta vastaavaa. Ja kaikilla opettajilla ei ollut vielä silloin mahdollisuutta tehdä screenitallenteita omalta työpisteeltä. Meillä vielä ei ollut mediapalvelimia ja niin poispäin. Nyt meillä on nämä kaikki. Nyt niin kuin tavallaan yhteiskunnan infra on tuonut tämän mahdollisuuden käsille tänä päivänä myöskin saman tien, kun niitä teknisiä ratkaisuja tulee, niin niitä otetaan käyttöön sitten tällä non-formaali oppimisen alueella, eli opiskelijat, riippumatta siitä, mitä opettaja tekee luentosalissa, niin ne joka tapauksessa käy katsomassa niitä keskeisiä, kaikkein tärkeimpiä sisältöjä hyvin usein niiltä alustoilta, joilla se on vapaasti jaossa. EdXää käytetään paljon, Khan Akademia, Karolinska instituutin alustoja, Berliinin yliopistoa, mitä kaikkea tässä nyt vastaan tullut, jossa on ne samat luennot. Ei enää löydy oikeastaan sellaista luentoaihetta, jota ei löytyisi jo netistä jonkun hyvän luennoitsijan kertomana. Niin sen takia ei ole enää mitään motivaatiota tulla kuuntelemaan ja katsomaan jotakin kalvoshouta. Vaan se ainut motivaatio on sen jälkeen, että tämä asia on selvä, opettaja, mulla olisi vielä pari pientä kysymystä. Se on se, mihinkä enää tavallaan opettajan aikaa tarvitaan ja mihinkä se on niin kuin erittäin tärkeää, se face-to-face-aika. Eli tuossa on tuommoinen, käytän tuosta Bloomin taksonomista kolmiota tämmöisenä muistisääntönä, muistikolmiona, että aika lailla toi ulkoa muistamisen, perusosaamisen, ihan alkeellisten sovellusten taso, johonka aikaisemmin luennoit sieltä kului ne kaikki 48 tuntia luentoaikaa kurssilla, kun kirjoitettiin ylös vuodesta toisen ne samat asiat. Ja sitten hieman enemmän yksin opiskelija jäi kotitehtävien, läksyjen, harjoitustöiden, raporttien kirjoittamisen tai jonkun muun kanssa, kun piti analysoida, evaluoida tai tuottaa uutta tietoa, jolloin hänellä ilmeisesti esiintyikin niitä pahin vaativimpia kysymyksiä, jotka jossakin tapauksessa niin myöskin johtivat siihen, että kurssi ei sitten mennytkään läpi tai se ei sitten saanutkaan sitten sitä tarvittavaa osaamista siellä. Nyt me voidaan käyttää tämän teknologian tukemana nyt ainakin tämmöistä työkalustoa, jolla opettaja pystyy helposti missä vaan, omalla työpisteellä tietysti lähinnä, mutta on itse tehnyt luentotallenteita tai nauhoitteita, eli on ottanut sen minun vanhan PowerPointin tai itse asiassa minun vanhat e-beamit, jolla mä oon kirjoittanut sähköisesti käsin kaavoja ja esimerkkejä. Mä oon kertonut, että mitä tuossa tapahtuu ja mitä tästä pitäisi niin kuin ymmärtää. Niin jopa niin kuin iPadilla ja iPhoneilla laiturin nokalta käsin on tehnyt luentoja ja laittanut ne sitten Moodleen ja sieltä. Mä oon kysellyt, että pitäisikö niiden olla visuaalisesti hipakoita. Opiskelijat sanoivat, että se on 95% siitä asiasta, mikä mulla on ollut tarkoitus sanoa, ja siitä asiasta, mikä he haluaa kuulla. Niin se on jo saavutettu. Sä voit sitä viimeistä 5% hinkata loppuelämässä, se ei muutu siitä miksikään. Jos sulle enempää sanomista siitä asiasta, sit osaa kertoa sitä sen enempää, niin se, että pomppiiko siellä joku animaatio tai harakka, niin se on yhden tekevää. Tai että miten kaunista se on graafisesti. Kyllä siihenkin ei mulle ollut tullut mitään kommentteja sitä graafisesta kauneudesta. Tuossa tavallaan mä oon niin tarjoamassa tämän tyyppistä lääkettä tai tämän tyyppistä ajatusta hyvin laajalle kuluttajajoukolle nyt sitten. Mulla on tieto siitä, että tuolla Yhdysvalloissa 90-luvun lopulta lähtien aika pitkälti yllättäen kyllä luonnontieteilijöiden omista tarpeista. Tämä on ollut hyvin tämmöinen fyysikko-lähtöinen tai kemisti-lähtöinen tämä flippauksen perusideologia, että
Et siellä kuitenkin tieto rakentuu hierarkisesti, että pitää vaan mennä tietyssä tahdissa tietyt asiat läpi, niin siihen tuntuu hyvin soveltuvan se, että sä voit käydä sen materiaalin läpi, laittaa ne tarjolle ja sitten opiskelija etenee sitten kronologisesti tai käsitteellisesti hierarkisesti siinä aiheessa, niin se tuntuu tuommoiseen eksaktiin tieteeseen sopivan niin kuin lähtökohtaisesti ihan hyvin. Mutta ne pioneerit, jotka aloittaneet sitten vaikka, en mä tiedä, että siellä on niin esimerkiksi arkkitehtuuriopetuksessa tai kulttuuri- tai tämmöisessä opetuksessa muualla lähdetty ensimmäisenä tuomaan sitä, niin he taas väittää, että juuri siellä se toimii kaikkein parhaiten. Ja luonnontieteilijät ihmettelee, että ei se mulla toimi, sulla se toimii hyvin, mutta ei se varmaan mulla toimi. Ja sitten on alueita, joissa se on lähdetty tuomaan ensimmäisenä sinne alakouluun pienille lapsille. Ja siellä se toimii oikein mainiosti. Siellä vaan se perehtymisen aika ja perehtymisen moodi on siinä opettajan valvonnassa, mutta lapset itse tekee sitä alkutyötä. Ne katsoo videon, ne katsoo taustamateriaalin, ne tekee omia hypoteesejaan, juttelee keskenään, päättävät sitten toiminnan muodosta. Ja sitten opettaja tulee ohjaamaan sitä toiminnan muotoa ja yhteenvedossa sitten vasta käydään läpi ne vaativimmat asiat. Ja se tapahtuu yhden oppitunnin aikana niin kuin ekaluokkalaisiin. Eli esimerkiksi tuossa Rajalan koulussa, missä mun lapset on, niin siellä on science-opetus flipattuna ollut jo pitkän aikaa. Ehkä johtuen siitä, että heidän opettajansa on Yhdysvalloissa opettajakoulutuksensa saanut. Ja tää on niin kun, Jenkeissä on tämä flippedlearning.org. Siellä on jo yksistään pelkkiä kehittäjäopettajia 30 000. Eli niitä, jotka tuottaa tutkittua tietoa, kehitystietoa ja toimii muutosagenttina omissa yksiköissään. Ja yksistään oli pelkästään yksi lukioikäisten tutkimus 3 vuoden ajalta K12-taso, niin siellä se yksi kohortti sisältää Jenkeissä 500 000 opiskelijaa. Ja heidän keskuudessaan tehty tutkimus osoitti, että vuodesta 2012 se nousi 48% tuo flippauksen penetraatio siellä. Hallinto ilmoittaa nimenomaan, että tämä merkittävin opetuksen strateginen muutos tai menetelmä. Tämä tuottaa myöskin sellaista uutta liiketoimintaakin, avoimien oppimateriaalien alustoja tulee, softaa tarvitaan niin kuin, sekä tuotantoon, säilytykseen että jakamiseen. Sinne tarvitaan kokonaan uusia työkaluja tai niitä pitää osata kouluttaa tai neuvoa tai myydä. Ja sitten tulee sitten myöskin näiden opetusmenetelmien myötä tulee kokonaan uutta tekniikkaa kalustukseen tai tieto- ja viestintäpuolelle. Meillä on UEFissä esimerkiksi meidän oma tämmöinen studio, tuotekehitysstudio tuo Saastamoisen sali, jossa Ari Baldanyksen kanssa niin kun haetaan, ostetaan maailmalta ratkaisuja, tutkitaan ja puukotetaan niitä ja sitten valitaan sieltä parhaita ja tarjotaan niitä sitten meidän UEFI-opettajille työkaluiksi. Me siellä aika paljon testaillaan asioita ja siellä haluaa myöskin testailla muun muassa Genelec meidän kanssa, että miten saadaan ryhmäopetukseen sellaisia audiosysteemeitä, että opettajan ääni esimerkiksi kuuluu vain tolle porukalle, mutta vieressä istuva kaveri ei kuule sitä, että ei tarvitse käyttää mikkejä tai kuulokkeita aina. Ja tavoitteena on se, että opettaja tulee työskentelemään oppijaryhmän kanssa ja ei tarvitse hirveästi laittaa mitään vehkeitä päälle, että se tunnistaa, vaikka nyt on tämmöinen juttu, niin se tulee vähän niin kuin automatisoituna sitten aika pitkälti nämä videotallenteet ja muut vastaan. No, jos mä palaan takaisin tuohon flippaukseen, ilmeisesti siitä oli kaikista eniten tässä kiinnostusta, niin meillä on siis flippari-pilotti oli 1.0, siinä on 43 UEFilaista opettajaa 25 laitokselta ja heidän myötään 4000 yliopisto-opiskelijaa tänä lukuvuonna kokee flippauksen soveltamista. Siellä on niin kuin kasvatustieteistä patologiaa ja oikeustieteistä fysiikkaa, kaikki alat edustettuna. Me ollaan Suomen laaja-alaisen tutkinnonanto-oikeudelta laaja-alaisen yliopistoksen. Onko siellä yksi enemmän? Okei, mutta että tämä ei enää rajoitu luonnontieteisiin tai mihinkään muuhun, että tässä tämän opetuksen strategisen lähestymistavan edut
on havaittu niin selkeäksi, tämä niin kuin, tästä on niin, niin selkeästi ymmärrettävissä, että mulle, että toi on järkevää, mä voin siirtää opetuksen tuonne, jotta mä saan käyttää paremmin aikaa tämmöisten asioiden tekemiseen. Ja jos me ei niin pistetä sitä kontaktiopetusaikaa yhtään pienemmäksi, ja sulla on edelleenkin se sama tuntimäärä aikaa, niin silloin sä saat aikaiseksi ihan hillittömän oppimistuloksen paranemisen. Tästä on viimeaikainen tutkimus, tämmöinen review-artikkeli 49 aikaisemman tutkimuksen koosti yhteenvetona. Näkyy selvästi, että flippaus tuottaa ihan merkittävästi parempia oppimistuloksia kuin mikään muu opetuksen strateginen lähestymistapa. Ja se on aika vakuuttavaa. Noin 4000 artikkelia tällä hetkellä löytyy käänteisopetuksen tai blended learning, flipped classroom nimikkeen alta. Sitä on tutkittu kyllä ja tavallaan ei ole mikään uhkarohkea kokeilu enää kellekään välttämättä. Meidän UFin koulutus perustuu kolmeen osaan. Meillä on ensin sisäänajovaihe, jossa käydään tästä flippauksesta vähän niin kuin tätä teoriaa läpi. Ja sitten ennen kaikkea ihan kädestä pitäen räätälöitynä sitten opettajan kanssa mä käyn 3-tuntisen jumpan. Pari-kolme tuntia käydään läpi sitten hänen kurssinsa aihepiiriin niin kuin soveltaen ja mätsäten. Tämä yleisidea on hyvin helppo, mutta heti nopeasti, kun joku haluaa sitoutua, että no, minä haluan lähteä rakentamaan tätä mun kurssin osalta, niin sitten tulee valtavan määrä hyvin erilaisia kysymyksiä tai sellaista, mihinkä ei voi yleisesti taas vastailla. Se juoksuttaa sitten vähän tätä yksityistä kouluopetusta teettämässä sisällöntuotanto. Eli meillä on valittu Planet eStream tämmöiseksi ruudunkaappausnauhoitetyökaluksi. Meillä on muitakin Officemixia ja onko vielä Adobe Connectiakin käytössä jossakin kohtaa. Ja sitten meillä on kuitenkin mediapalvelin hankittu, joka on millä tahansa vehkeellä tehty tallenne. Voidaan silti laittaa aina meidän mediapalvelimelle, josta se sitten voidaan jakaa helposti joko meidän sisäiseen käyttöön tai sitten myöskin vaikka sitten aikanaan siihen ulkoiseen käyttöön. Siihen menee jonkin verran aikaa. Tämä teknologiset kysymykset on aina uudelle flipparille aina ensimmäiset 2 viikkoa. On vain ja ainoastaan teknologisia kysymyksiä. Tuntuu siltä, että tämä idea on niin selkeä, että siitä ei kysytä ikinä sen ensimmäisen 15 minuutin jälkeen, kun noin tämmöinen dosenttitasoinen 15 vuotta kouluttanut lehtori tajuaa yllättävän nopeasti flippauksen perusprinsiipit. Mutta sen jälkeen tulee sitten se, että kun sä oot saanut innostumaan toisen, niin sitten lähtee tulemaan ne teknisemmät kysymykset. Ja sen jälkeen, kun se pari viikkoa tekniikkaa ollaan jumpattu, niin sen jälkeen nekin kysymykset loppuu ja sitten alkaa tulemaan sitä, että kun homma rullaa, niin mitä sitten tehdään tässä ja tässä ja tässä. Meillä on tähän tarkoitukseen varattu sitten oma Jammer-kanava, jossa on meidän kaikki 40 flipparia vähän päälle ja sitten toiset 40 tulee tietotekniikkapalveluista, opipalveluista, akateeminen, molemmat rehtorit on siellä mukana ja sitten muutama hallintohenkilö, tämmöinen suljettu rinki ja sitten myös 5 kasvatustieteen professoria, jotka muodostaa tämmöisen Ameba-tiimin, joka on sitoutunut tähän flippauksen tutkimiseen ja kehittämiseen. Se on aika mieletön resurssi, kun ollaan tämmöisessä monialaisessa yliopistossa, että ai niin, meillä on kasvatustieteetkin täällä mukana kuviossa ja sieltä löytyy sitten yllättäen osaamista aika paljon ja innostusta lähteä tekemään yhdessä tämmöistä työtä. Tuossa on tuli kuorma-auto vastaan, joka kyljessä luki, että säilytepurkin muuttaminen haarukaksi on helppoa, ihmisten asenteiden muuttaminen ei. Sama toistuu tässäkin, että suurimpana vaikeutena on nähdä se, että miten se oma opettajuus, sun pitää luopua siitä sage on the stage -roolista ja mennä sinne guide on the side -rooliin. Se on ehkä se suurin ongelma, että opiskelijoille ei ole mitään ongelmaa. Jos lehtori tajuaa tämän 15 minuuttia, niin kuka tahansa opiskelija tajuu tämän 3 minuuttia. Koska siellä yleensä ne vastaukset on ollut semmoinen, että ne kuulee, että mistä on kysymys, niin ensimmäiset sanoo, että vihdoinkin. Ja sitten toinen porukka sanoo, että mä oon ollut siellä jo, ettei sinusta riippumatta. Eli ollaan jo menty siihen moodiin, jossa oppiminen tapahtuu jonkun kaveriporukan kanssa ja käytetään lähteenä sellaisia, mihinkä aika riittää, milloin minulla on se oikea hetki ja niin poispäin. Muutamia haasteita tuossa on oppimisympäristöjen kehittämisessä. Olen tässä nyt vuoden sisään rakentanut sykkipilotteja, erillisiä seminaarisaleja, käytäviä aukoja. Olen ottanut mukaan tänne uutta teknologiaa,
tai sitten meidän olemassa olevaa teknologiaa viedä flippareille, että ollaan saatu niille vehkeille jotakin hyötykäyttöä. Meidän mediapalvelimella on nyt muutamia tuhansia flippareiden tekemiä videotallenteita jo nytten, ja se ei ole vielä niin kuin ensi kevääseen mennessä, sinne tulee jotain 4000. Ja ensi keväänä on vielä sellainen tilanne, että kun opettajat flippaa näitä kursseja pitää eri aikaan lukuvuonna, niin mulla on semmoinen tieto, että ensi kevään toinen, se viimeinen periodi on sellainen, jossa on semmoinen pieni ruuhkahuippu, että puolet näistä 40 flipparista pitää kurssiaan viimeisessä periodissa, ja silloin ainakin lasken heidän opiskelijamääräilmoitustensa mukaan ja heidän videomääräilmoituksen mukaan, niin siellä on 2000 opiskelijaa klikkaa 2000 videoa, eli se 4 miljoonaa videotransaktiota tapahtuu yhden muutaman viikon aikana, ja sitten mä oon niin varoitellut noita meidän tipaakin, että pistäkää putkiin riittävästi paksuutta, että meillä värkeissä varaa kestää, että tämä tuo tullessaan tämä digitalisaatio ja avoimet opetusmateriaalit ja muu vastaava, että jos me meinataan yksin pitää yllä semmoista niin ruuhkaa, niin on aivan selvää, että me ei voida avata meidän omilta paketeita niin maailmalle. Et sitten se toinen vaihtoehto on se, että ennemmin tai myöhemmin niin ne videot upotetaan suoraan YouTubeen, jossa sitten taas kapasiteetti on ihan toisella. Mutta tullaan tämmöisiinkin ihmeellisiin kysymyksiin vastaan, että monimuotoisuus, muuntojoustavuus, valintojen tekemisen mahdollisuus, virikkeiden olemassaolo ja se, että mä voin muokata sitä ja mulla on tapana istua tuolla ja mä haluan käyttää näitä alueita, niin se on oleellisempaa kuin se, että mitenkä yksittäinen kalusten valinta tai opetusmenetelmän valinta sopii jollekin. Kunhan vaan ei ole samaa. Että tavallaan se muutos ja vaihtoehtojen valinta on oleellista. Me ollaan fyysisiä ihmisiä, me ollaan psyykkisiä, me ollaan henkisiä, mutta kaikki tätä pitää tavallaan niin kuin tasapainossa niin kuin kunnioittaa, että heti kun mä laitoin mun omiin opetustiloihin, mulla on aikuisia opiskelijoita, ne on kuitenkin fyysikoita, ne on kuitenkin aikuisia opiskelijoita, niiden kanssa on mukava touhuta, ne antaa hyvin ja reippaasti palautetta, mutta mä laitan ihan vaan täkynä jumppamaton sinne. Se on ihan varma, että siellä ainakin kaksi kaveria on pomppimassa jo. Mä laitan sinne tämmöisen pallon, niin se on varma, että joku valitsee juuri sen istuimeksi. Mä laitoin kokeeksi roikkumaan karmista semmoisen köydenpätkän. Niin eikö vaan yksi niin kuin halus tehdä tätä näin. Ja se vaan kertoo siitä, että meillä on niin kuin tarve esimerkiksi niin kuin jotenkin niin kuin jotakin tehdä tai vaihtaa asentoa tai saada veri kiertämään samalla kun hankitaan sitä osaamista, kun kuunnellaan jotakin tai tehdään jotakin. Se, että sovitaan treffit, että käydään kävelyllä, niin se ei ole mitenkään niin kuin outoa, koska ihminen liikkuessaan siirtyy semmoiseen ajattelumoodiin, että veri kiertää paremmin, niin ajatuskin kulkee paremmin. Tätä on kokeiltu kyllä ihan hyvillä tuloksilla lasten parissa. Ei ole yhtä tapaa oppia tai opettaa. Tämä on aina hyvä muistisääntö, että ei tämä flippauskaan ole mikään autuaksi tekevä tässä, eikä tämä välttämättä sellaisenaan tuo parempia oppimistuloksia sinänsä. Tämä ainoastaan vaikuttaa siihen, että opetuksesta tulee oppimista tulee merkityksellisempää. Se on se aina. Ja opettaja saa mahdollisuuden, edes mahdollisuuden opiskelijan kohtaamiseen niin kuin kohdennetummin. Että se on se ainut suuri ero, että kyllä se edelleenkin täytyy se oppimisen tahto ja oppimisen niin kuin sisäänvienti on sen oppijan omassa päässä, että sinne tämä ei niin kuin edelleenkään opetuksessa kasvatustieteessä ei ole ratkaistu lopullisesti sitä kysymystä, että miten me opimme. Jos se olisi ratkaistu, niin me varmasti käyttäisimme sitä menetelmää. Ja oikeastaan se keskustelun vuorovaikutus ja se jatkuva sen kuvan kirkastaminen että miten, ja sen uuden kuvan synnyttäminen sinne, niin se ei voi tapahtua yksin pohtimalla, se vaatii sitä vuorovaikutusta. Se vaatii sitä siellä kasvatustieteen opinnoissa, se vaatii ennen kaikkea teoreettisessa fysiikassa, jossa kaikki on abstraktioita, jotka on rakennettu edellisten abstraktioiden varaan. Niin ei kestä ihmisen pää sellaista rakennelmaa, jos ne jutut tarkoittaa kullekin meistä eri asioita. Se romahtaa siitä se fyysikko ei saa mitään aikaiseksi. Sen pitää pystyä niin kuin olemaan eksakti siinä mielessä. Meillä päättyy juuri
flipparihaku maanantaina ja 2.0, eli uusi iteraatiokierros, kiinnostusta tähän menetelmän soveltamiseen on yhä enemmän. Eli nyt nämä keskeneräiset flippari 1.0 ovat jo nyt aiheuttaneet omissa yksiköissään sen verran pöhinää, että tähän on herätty niin kuin tavallaan hyvin laajastikin. Kasvatustieteiden piirissä tämä on ollut hyvin tuttua entuudesta. Heillä on osaamista tavattoman paljon tähän. Itse asiassa heidän vastuulle minä olen vierittänyt, että kehittäkää, kun minä olen vain fyysikko, että mä en osaa tätä viedä eteenpäin niin laaja-alaisesti katsoen kuin oikeat asiantuntijat. Mutta tähän on tullut siis tyypillinen flippaaja, yliopisto-opettaja on henkilö, joka on tehnyt tohtorin tutkinnon omasta substanssialastaan. Ei ole pedagogisia opintoja, ei ole aineenopettajakoulutusta eikä mitään. Eli kaikkein huonointa opetusta on varmasti siinä mielessä antanut. Ja se on niin kuin normaali tilanne yliopistossa, että täällä lukiolainen kokee, kun syksyllä aloittaa opinnot, että opetuksen taso laskee. Siis pedagoginen taso laskee. Se on ihan ei se ole mikään häpeä. Se on siis näin, vaan se on. Mutta sitten me ollaan niin kuin luotettu siihen, että ei se haittaa, vaikka meillä ei olekaan pedagogista taitoa, että meillä on niin kova substanssi, niin sitä vain kerron sen viimeisimmän tutkimustiedon näin, niin aikuisen tehtävä on muodostaa se ymmärrys siellä sitten ja sitten tehdä hirveä vaivan näkö. Aika monta kymmentä vuotta, 500 vuotta se on onnistunut jollakin tavalla siitä luostarikoulusta lähtien. Mutta jos meille tulee tarjolle sellaisia työkaluja, että sellainen mahdollisuus, että voisin tehdä toisinkin, että miksi jättää viedä vain osa porukasta huipulle, miksi, kun muillakin on potentiaalia saavuttaa se sama taso. Me ollaan pieni kansakunta ja meillä ei ole varaa hukata yhtään, joka tänne kynnyksen on ylittänyt ja aloittanut opinnot yliopistossa, niin kaikilla pitäisi olla kyky periaatteessa selviytyä nykytieteen korkeimmasta kärjestä. Ja niin kuin mä sanoin, niin hirveän paljon lahjakkaampia opiskelijoita mullekin on tullut, että kyllä se tuntuu toimiva. Haasteita on ajankäyttö tai sen puute, tekniikan omaksuminen, lähijohdon ongelma on suurempi haaste, helpompi on monesti evätä pyyntö tilapäisesti suuremmasta ajankäytöstä, kehittää opetusta tai hankkia jotakin teknologiaa, kuin lähtee mukaan siihen, että venytään ja venytetään penniä ja pinnaa ja tehdään sitä, fasilitoidaan tätä toimintaa. UEFin suurimpia tavallaan kaikesta huolimatta suurimpia niin kuin etulyntiasemia muihin yliopistoihin nähden on se, että meillä on kirjattu strategiaan, että me halutaan olla Suomen johtava yliopistollinen oppimisympäristö 2020. Ja nyt sitä rasvaa rattaisiin tulee sieltä niin kuin rehtorin kanslian kautta valuu alaspäin. Eli nyt se normaali tilanne, jossa tämmöinen pellepeloton olisi törmännyt siihen ensimmäiseen lähijohtajaan, joka sanoi, että ei käy. Ei ole rahaa, ei ole aikaa, niin tämä on purettu meiltä niin kuin aika pitkälti, yritetty ainakin purkaa pois. Ja tämän takia tässä on niin kuin päästy etenemäänkin tähän, että meillä on nyt niin kuin hangaroundit ja harrastelijat mukaan lukien, niin UEFissä päästään kohta niin kuin tämmöiseen 100 Flipped Classroom-soveltajaan kohta. Niin tämä alkaa olemaan jo aika hyvä niin kuin liikkeelle paneva voima. Tämä on niin kuin kriittistä massaa alkaa tulemaan jo pikkuhiljaa tähän ja kaikilla ei osu ensimmäinen laukaus napakymppiin, se on ihan varmaa, niin kuin ei opetuksen kehittymisessä muutenkaan. Mutta ne kommentit, mitä tähän mennessä on saanut, on niin vakuuttavia ja rohkaisevia, että opiskelijat sanoo, että tee mitä lystää, mutta älä koskaan palaa takaisin entiseen. Että ei mennyt nappiin, pari pientä kommenttia olisi tästä jutusta, mutta ei ne halua takaisinkaan mennä. Et siinä mielessä niin kun jatkuva kehittäminen, tämä on nyt liikkeelle laitettu sellaista avalanchea, että et kohta saattaa ruveta huimaamaan, että mihin tätä sitten tuleekaan. Että esimerkiksi biolääketieteen 4 flipparinopettajaa ilmoitti, että he eivät enää varaa luentosaleja. 800 opiskelijaa kulkee lukuvuodessa heidän läpi, näiden 4 läpi, ja ne eivät enää varaa luentosaleja. Niin siinä alkaa meidän tilavarauksen ja toimitilapalveluiden ihmisillä olemaan aikamoinen ongelma, kun sieltä tulee varaukset, että me tarvitaan 160 hengen seminaarisaleja. Me otetaan ensi kesänä lekakouraan ja tehdään tuolle 600 neliöä biolääketieteelle tämmöistä Flipped Classroom-aluetta. Se on sykkipilotti, meidän UEFin seuraava sykkipilotti, ja sinne tulee ihan state of art, viimeisintä tietoa ja huutoa olevat tekniikat, laitteet, alueet, opiskelualueet,
sohvaryhmät ja hennailua ja vakavimpaa opetusta ja tilan avaamista ja sulkemista ja sellaista, että sitä tullaan käyttämään sitä aluetta sitten huomattavan monimuotoisesti, ahkerasti ja tässä meidän strategian suunnassa. Ja ei olisi syntynyt, jos ei olisi joku tullut ja flippaamaan. Tässä tämä suurin piirtein käy. Täydellinen ajoitus. Just olisi sanoa. Kiitos Markku taas asiasta. Pääsit saarnaamaan. Heti nousi kommentti. Ole hyvä. Kerro monella Tampereella. Ensinnäkin loistava esitys. Mulle kiitokset. Toiseksi ei voi olla enempää samaa mieltä lähes joka asiasta. Sitten kolmantena kysymys jäi pohtimaan, että teillä on niin suuressa mittakaavassa ollut täällä. Että onko mielestäni, onko niin kulttuurin välillä opiskelijoissa ja ilmeisesti ulkomaalaisia opiskelijoissa on ollut näissä liittekursseilla, niin tuleeko siinä mitään eroa suomalaisille? En tiedä vielä. KV-ohjelmien ryhmäriopettaja meitä on siellä ollut mukana vain ykköstapauksia. Ja sitten tämä Amerikatiimi tekee sillä, se on julkaissut muutaman jutun jo tänä vuonna, muutama konferenssi esimerkiksi, ja yksi isompi on IE, kun tuolla Portugalissa siellä Markku, tuu kuvaan. Kaikki haluaa katsoa. Tutkimustuloksia julkaisee ja sitten yksi, niin siellä on niin kuin 160 eri näkökulmaa, jotka he haluaa niin kuin tuoda esille. Ja mä luulen, että sieltä tulee aikanaan tähänkin kysymykseen vastauksia. Ole hyvä. Nikolas Kianatteja, tätä sinusta vielä muuta. Sen verran haluaisin nostaa esiin tästä, kun sanoit, että opiskelijat on hirveän kauniita ottamaan vastaan tämän teknologian, niin mä ajattelen miten niin, että meillä nimenomaan sieltä opiskelijajärjestöiltä tuli se palaute, että meitä ei kiinnosta koneet, me halutaan tehdä töitä ihmisten kanssa. Eli mä ajattelen, että niin, että tässä on myös tämmöinen oppiaineen ja tiedon sisällön orientaatioero, joka tuottaa vahvaa kulttuuria. Mutta sitten myöskin se, että sitten kun tätä asiaa aletaan harjoittelemaan, niin sitä saadaan myös purettua ja sitä uskoa siihen, että minä osaan käyttää teknologiaa. Et opettajan koulutuksessa kuitenkin valtaosalla on sellainen olo, että jolle minä hallitsen teknologiaa täydellisesti, minä olen huono opettaja. Tekniikka pelkä. Tuossa on kulttuurieroja, just menisin ajatella ihan samaa teihin, että tarkoititko, että tästä näiden oppiaineiden sisällä olevien opiskelijoiden kulttuurieroa? Kyllä on. Mutta sitten on niinku samankaltaisuuksia, että sekä kasvatustieteet että lääketiede on niitä oppiaineita, joissa on massakursseja. Ja heillä on samat ongelmat massakurssin flippaamisen kanssa ja siihen pureudutaan kanssa. Eli 300 opiskelijan opiskelijaryhmät, niin kun se perinteinen luentomoodi ei heille istu, niin flipatessa tulee semmoinen ongelma, mitä me sitten tehdään. Niin se oikeastaan se ratkaisu on, että heidät on pakko pilkkoa. Ja sitten päästään tämmöiseen, että sitten tarvitaan erityisesti tarvitaan niitä itsekorjaavia, automatisoitua tenttiä, testiä ja muuta vastaavaa, mutta erityisesti tarvitaan pienryhmäohjaukseen enemmän opettajavoimaa, ylempien vuosikurssien opiskelijoita tuutoroimaan, jos opettajia ei pysty laittamaan ostamaan lisää yhtään ja sitten niin pois. Meillä on niin ratkaisuja on olemassa ja opiskelijat ovat itse esittäneet näitä ratkaisuja, että se on heille ihan turhaa, onko se niin laskarityyppinen tilanne vai luentotyyppinen tilanne. 300 plus yksi asetelma ei toimi missään tapauksessa. Että se on niin kuin, tehkää mitä lystäätte, mutta se on vaan purettava pois. Ja tämä on niin kuin yksi, mihinkä tulee palaamaan meillä vielä tupakkia aika paljon. Ja tuossa lisään vielä sen, että opiskelijoiden vertaisuus, se vertaisuryhmien keskinäinen ja toisesta sparraan, joo, on myöskin yksi sellainen, joka ei kokonaan, siis ei voi tuntua tarvetta, mutta että se on yksi toinen. Mä kerron vielä ennen kuin aika loppuu, niin yhden esimerkin. Tässä oppijakeskeisessä työskentelyn muodossa, jossa matalimman kynnyksen tapaus on se, että opettajan kontrolloimana lähdetään tekemään flipped classroomia. Eli minä tuotan sen aineiston verkkoon, minä poimin muiden tekemiä videoita siihen tueksi, mutta minä ratkaisen ja päätän, että mistä aineistosta lähdetään liikkeelle. Ja minä myöskin hallitsen sitä, että mitä kontaktiopetushetkinä tapahtuu. Minä tuon sinne niitä uusia virikkeitä, aiheita, haasteita. Ja minä myöskin toimin siinä mittaamassa sitä osaamista. Niin tämä on vielä hyvin opettajakeskeistä itse asiassa aika pitkälti. Sen takia tämä onkin niin helposti niin kuin omaksuttavaa, koska se ei riko hirveästi sinun opettajuuttasi tai sinun asiantuntijuuttasi. Mutta sitten käy sillä tavalla, niin kuin mulla on tänä syksynä tilanne se, että soveltun fysiikan laitoksella meillä on 5
opettajaa, jotka on käyttänyt Flipped Classroomia jo jonkin aikaa. Minä ja Lasse Heikkinen kaikkein pisimpään. Niin nyt mulla rupesi tulemaan semmoinen tilanne, että mun kolmannen vuosikurssin sähkömagneettisen kenttäteorian syventävän kurssin opiskelijat, mun flipa tuli kurssi, mulla on edelleenkin yksi kurssi opetuksessa. Niin mä yritin lähteä viemään sitä classroom-versioa, mutta kun opiskelijat sanoivat, että joo, tämä on selvää pässinlihaa, että he ovat flipanneet jo kolme edellistä kurssia, aaltoliikeopin ja modernin fysiikan, ja he tietää jo, miten tämä homma toimii. Niin sitten ne otti ne itse ohjat käteen, että sovitaanko niin, että tule Markku täällä käymään silloin tällöin. että siellä on pari kaveria, että heille on täysin selvää, että he oppii kahdestaan parhaiten. He vie homman maaliin ja ne käy näyttämässä mulle, että mitä ovat osanneet. Ja sitten se muutama, jotka ei. Se menee siihen flipped learning semmoiseen, että jossa se opiskelija ottaakin enemmän sitä vastuuta. Kun mä mietin sitä, että millä tavalla minä saisin heidät enemmän siirtymään siihen flipped learning moodiin, niin vastaus on se, että en minä sinne heitä saakaan. He menevät sinne automaattisesti itse, kun he tajuaa, että tämä on heille järkevämpi tapa toimia. Kyllä tämä niin rohkaisee edelleenkin jatkamaan tässä suunnassa. Hyvä. Hyvin pikainen kommentti. Joo, silloin oli kuitenkin kirjastolta. Eli mun mielestä tässä niin luodaan ihan niitä tulevaisuuden työelämän vaatimuksia, mitä niin kaikissa työpaikoissa. Kyllä 2000-luvun taidot on tässä hyvin korostuneet, että he opiskelijat järjestää itse ne asiat. Siellä on jopa sekin tapahtunut, että ylemmän vuosikurssin opiskelijalle on annettu tai se otettu mukaan siihen, että käy neuvoa meitä näissä laskareissa. Me ollaan virallistettu se nyt tänä syksynä siten, että me maksetaan niille jopa pieni palkka siitä. Hyvä.